Morjes, morjes. Tässä on taas Korreli. Tervetuloa seuraamaan minun uutta videotani ja se on 84. video. Videon aiheena on tällä kertaa uusi klassi, tai aika uusi klassi, Ultra Omniknight. Ja joillekin se varmaan on jo tuttu klassi. Minulle se ei ole niinkään tuttu, täytyy kyllä sanoa. Se on aika yksinkertainen klassi ja sopii aika moneen tarkoitukseen omasta mielestäni. Mutta katsotaan nämä skillit ensimmäisenä ja sitten mä sanon, että mihin tämä klassi ehkä sopii omasta mielestäni siis. Huomioon, ensimmäinen skilli tosiaankin on Grand Sweep ja nyt katsotaan mitä se tekee skilli, kun mä en muista. Siitä on niin kauan aikaa, kun mä käyttänyt tätä klassia viimeksi. Mä siis hommasin tämän vaan farmaamalla ja sitten keitin rank 10. Eli tämä iskee vihollisiin. Katsotaan mitä sukee. Enemies hit by your attack are critically stricken and become crushed, weakening their damage output for 4 seconds. Eli se siis laskee vihollisen damagea, laskee vihollisen damagea. Toisin sanoen. Tai vihollisten. Lukiks tässä, että montako vihollista. Ei siinä lukenut enemies. No, se selitetään. Mutta kuitenkin tää on autoattakki. Sitten deal spell damage and has additional effects based on inverted lights aura. Elikkä eri efekti riippuen tuosta inverted light aurasta ja mistä skillistä se tulee. Se tulee tästä. Inverted light. Elikkä tosiaan, sitten on inverted light. Ja mitä se tekee, niin luetan tästä suoraan. Magically enhanced your sword with powerful auras, deals a moderated amount of spell damage and calls upon the power of light, applying resplendent aura a hell over time that grows stronger as you auto attack more. If Invictus is active, you instead call upon the power of shadow and apply destructive aura on each auto attack, increasing your damage output for every strike. Ja mitä siinä sitten lukikaan, niin elikäs. Se riippuu mikä efekti on tai käyn. Esimerkiksi sanotaan että näin, että jos sä käytät tätä skilliä ja sä käytät tätä skilliä, tää on aika vaikeeta, tekee siis ei mitään kauhean suurta eikä pientäkö damagea, keskivertodamagea voisi sanoa viholliseen ja sitten laittaa tähän sun ukkoos resplendent auran. Eli se on healing over time, joka kasvaa sitä mukaan, kun sä käytät sun auto-attackia, eli tätä skilliä, se kasvaa sitä mukaan aina ja sitten se ja niin edelleen. Sitten voitte kokeilla sen ja mä näytän tässä videossa sen kanssa. Mutta sitten taas, jos Invictus on aktiivinen, eli tämä skilli, niin sen healauksen sijasta niin sä teet enemmän damagea koko ajan, joka auto-attackilla. Increasing your damage output with every strike. Eli sä teet enemmän damagea, jos tää on aktiivinen. Eli toisin sanoen, sä siis käytät tätä ja sitten tätä, niin sen jälkeen sä teet vihollisen koko ajan enemmän ja enemmän damagea. Huomatkaa kuitenkin, että nää käyttää aika paljon manaa, mutta siinä on tietysti syynsä, koska mitä wikistä luin, niin saatan olla väärässä, mutta sen voi sanoa, että nää on, kestää tosi kauan nämä efektit. Eli wikistä taas lukee 90 sekuntia. Tai ei wikissä. Se ei tainnut välttämättä olla muuten wikissä, mutta jossain luki, että se kestää 90 sekuntia. Se oli ehkä wiki. Mutta kuitenkin, ei sitten sen enempää sitten. Sitten on tämä Invictus tosiaankin. Your will is unconquerable as are you. Vai pitäisikö se olla you are? En mä tiedä. Ei vaan varmaan are you. Drawn upon the empowering forces of multiple universes to increase your haste, crit chance and crit damage for 10 seconds. Elikkä tosiaankin se nostaa sun heistiä, crit chancea ja crit damagea, eli heistiä. Tiedätte varmaan mitä ne on, eli nostaa tätä, odotas mikä se olikaan, tätä ja sitten crit damagea 10 sekunniksi. Ja sen lisäksi antaa sun ukkeleistoon invictuksin.
Invictus-statein tai statuksen, niin, jota voi hyödyntää sitten käyttäen tätä skilliä sitten seuraavaksi. Sitten viimeinen skilli, Omniblade. Channel the aura enhancing your blade and instantly release the power accumulated from your attacks in one concentrated strike. If resplendent aura is active, it consumes stacks of recovery and massively heals the user. If destructive aura is active, consumes stack of devastation and deals massive damage. Elikäs... Joo. Tekee tosiaankin damagea. Tää on se yksi skilli, mikä korjattiin. Tässä oli vikaa. Tosiaankin, elikäs... Tässä riippuu mikä sulla on. Se riippuu näistä ihan kaikista stakeista. Näistä stack, tiedätkö onko stack. Sitä enemmän sulla on noita healing stakkeja tai noita damage stakkeja. Tästä tulee siis healing stakki, kun käytät tätä ja sitten tätä. Niitä tulee enemmän. Jokaisella sitä healingista tulee stack, tulee enemmän stack. Ja sitten taas jos sä käytät tätä ja tätä, niin sitten kun se damage kasvaa, siitä tulee stakkeja koko ajan. Se näkyy aina tuossa, kun sä lyöt vihollista autotakilla, siihen tulee sellainen teksti. Niin, käytä tätä. Riippuen onko sulla toi Replenished Aura eli healingi, niin se tuhoo ne kaikki stakit ja antaa sulle paljon healttia. Se riippuu, no se healtikin on aika iso, mun mielestäni aika iso. Mutta sitten mitä tähän damakeen tulee, niin jos sulla on sitten se damake juttu päällä, että sä teet niinku viholliseen enemmän damakea, niin se tekee massiivista damakea, mutta se ei ole mun mielestä kauhean massiivinen. Se on mun mielestä aika pieni loppujen lopuksi. Mun mielestä saa sille joku 3000. No, ehkä se voi ollakin. En tiedä. Okei, tässä on statsit tämän näköiset. Mulla on siis full Witchardit. Kattokaa siitä, paussatkaa video, jos haluatte. Mutta ennen kuin mennään tappelemaan tätä bossia vastaan, eli näyttämään tätä klassia, niin käydäänpäs tuolla museumissa. Ja tota... Mä siis on hommannut noi... Armor of Avet, ei sallituin keinoin, tavallaan, en siis sano miten, mutta ei sallituin keinoin. Mulla ei ole näille armoreille oikeastaan mitään arvoa, mä heitän pankkiin heti melkeinpä. Paitsi tätä Cape of Avea mä käytän kuitenkin, koska siitä saa sen 25% enemmän reputationia, goldia, XP:tä ja class pointsia. Koska ne ei stakkaa kuulemma nämä varusteet. Mä en oo sitä testannut, että stakkaako ne vai ei. Mä luulen, että ne ei stakkaa ne armoriosat. Olen hankkinut siis ei-sallituin keinoin nämä kaikki osat. Näettekö, siinä on kaikki. Ja tuossa on tuo ja siinä se oikeastaan olikin. Nyt mä teen nämä kaikki. Aloittain helmistä. Ehkä on kuitenkin aloitan tästä. Koska mä haluan päästä näistä eroon. Siinä tulee Armor of Ave. Nyt mä menetin kaikki. Ikävää. Ja sitten hielan. Noin. Se olisi kesti tehdä se. Ja Armor of Ave on sitten... tämän näköinen. Okei. Cool. Okei, laittaa ensimmäisen suolun ajaksi päälle nämä. Tämä ja Armor of Ave. Tämä... tosiaankin. Sitten mennään Piratesiin. En käytä siis 3-7 tällä hetkellä, eli 1-3-3-7, koska siellä sattuu joskus olemaan porukkaa ja mä en halua mennä sinne silloin kuvausten aikana. Ja statsit on sit erinäköiset, koska mä laitoin nyt ton eri viitan. Näytän tämän tosiaankin boss-tappelussa tämän klassin. Se on paljon parempi näyttää siellä kuin tässä. Paitsi voin tässä tietysti näyttää, että onko nämä... Ei oo toi... Ei oo tota... Area of Effects hyökkäyksiä. Recovery rate. Okei, elikkä otetaan... EXP täyteen, anteeksi manat täyteen ja sitten aloitetaan vaikka ensimmäisenä. Ei aloiteta tällä, turha aloittaa, aloitetaan vaikka tällä. Noin. Ja nyt käytetään autoattakkia, näette että tulee recovery, eli nyt se on se health päällä, eli se kasvaa koko ajan. Tai mä en ole ihan varma kasvaako se tiettyyn asti vaan, vai kasvaako se koko ajan.
Et mä en tiedä, pitääkö tämä uusia sitten, että se menee kasvaa enemmän ja enemmän. Koska siinä tulee se tietty katto sitten jossain vaiheessa kai. Saattaa tietysti olla, että se kasvaa kyllä. Okei. Tässä ei ole varmaan sen enempää selittämistä. Tässä nyt en siis käytetään. Niin huomaatte, että mut on aika vaikea tappaa. Mut voi käyttää tota... Sitten viimeistä skilliä. Mä en välttämättä tuu saamaan healthia ehkä. Tai jostain bugaa. Mä käytän viimeistä skilliä. Siinä tuli 2045 healthia. Mä en tiedä, oliko toi oikeesti se takattu damage, anteeksi, healthi vai ei, mutta... Sitten tehdään, testataan tätä, damage-juttua. Mä saatan kyllä kuolla. Käytetään tätä Invictusia ja sitten käytetään tätä. Ja nyt tuli Destructive Aura, Devastation. Ja sitten mä käytän tätä viimeistä skilliä jossain vaiheessa, kun tää meinaa kuolla tää bossi. Mä en tiedä, tuuks mä saamaan tästä muuten reputationia ollenkaan. Tää on 45 levelinen niin kyllä, tästä ehkä saa. Tai ehkä ei. Jos mä selviän. Kuten näette, damage kasvaa. Mä en tiedä sitten, että kuinka korkeaksi tää damage voi mennä tämän viimeisen skillin ansiosta. Että aika korkeaksi näyttää menevän. Toivottavasti ei tuu tota... Ei. Ei, se kuoli. Äkkiä. Testaamaan tänne. Ah, tulipa pienet damaget. Ei tullut kyllä, ei ollut kyllä. Näettekö, se oli 1000 tuli damagea. Et se ei ole kauheen iso. Mä en sano tossa muuten XP:tä ollenkaan. Enkä reputaation. Mä olin ihan iso levelinen. No. Ei voi mitään, laittaa nää takas päälle. Sitten. Toihan mulle tulee seuraavaksi. Ja otetaan uudestaan sitten. Aloitetaan tällä. Tuli nyt tänne sieltä. Tänne sieltä. Aloitetaan tällä Invictusilla ja sen jälkeen otetaan sitten tämä Destructive Aura ja Devastation. Mä haluan testata tätä damagea siis. Elikkä käytetään ensiksi tätä. Mä käytin siis ensiksi tätä, sitten tätä ja sitten tapetaan vaan. Ja, tai kuolan itse ehkä mahdollisesti myös. Voisin käyttää kyllä tätä tässä välissä. Tekee ihan kivasti damagea kyllä. Onks tää muuten aina kritiikaali? Mä en tiedä. Tuo Crushed muuten tuntuu kritiikaali. Mut kun tuu huomaatte, niin kyllä tää ihan kivasti damagea tekee. Onnistuuko mä sooloon tämä? Ilman käyttämättä healthia. Ehkä. Tätä kannattaa käyttää kuitenkin tässä solun aikana, koska tää laskee sen damagea. Eli tää klassi on tavallaan ihan... Tää on ihan hyvä tällä tämmöisessä helpoissa boss-soloissa, mutta... Devastation vieksi. Siinä tuli... No voi, ei toi damage... Kuten huomasit, että mä käytin tätä viimeistä skilliä. Se damage ei oo kauhean iso. Tai ainakaan mä en oo saanut kauhean iso damagea tehtyä. Mä voin ottaa tätä healthia vielä nopeasti tästä. Eli tosiaankin tämmönen se healthi sitten. Noin se kasvaa. Koko ajan. Suuremmaksi ja suuremmaksi. Tässäkin saattaa kun katto olla tässä healthissa. Mä en tiedä. Healissa. Mutta tää on ihan tämmönen decent class. Tää on ihan mukava tänne rauhallinen. Jos että tää on ihan hyvä, tää ihan, sanotaan, että tää sopii hyvin support, tää on ihan ok support-klassi mun mielestäni, mutta sitten PvP-klassinen ei ehkä oo ihan hyvä mun mielestäni ainakaan. Ja mut sit, ja eikä farmaamiseen, tää sopii, muista tää on ihan tänne support-klassi tämmönen mun mielestäni, koska tää on tää weakening ja sitten tää, että pitää itsensä elossa ja tai supporttaa tavallaan itseänsä, niin sanotusti voi sanoa. Nyt en käytetään tätä viimeistä skilliä, että tulee healthia. 2000 verran. Ei se kauheasti isompi tuukka olemassa healthi. Mutta kiitos kun katsoitte tätä videoa. Tämä video oli tässä ja hommatkaa tätä klassia ennen kuin se katoaa jossain vaiheessa. Morjes!